Tervetuloa tänne Totuuden etsijöiden live-lähetykseen. Meillä on täällä tänään Ossi Tiihonen vieraana. Tervetuloa, Ossi. Kiitos, kiitos. Ja tämä suora lähetys menee YouTubeen ja TokenTubeen ja D-liveen. Että sieltä voi sitten katsella joka paikasta. Ja meillä on supersätti nyt mahdollisuus ja sieltä voi sitten klikkailla ja antaa meille vähän lahjoituksia tähän kanavan pyöritykseen. Ja tosissaan tätä voi jakaa ja tykätä ja kommentoida, että eilen saatiin aika paljon tykkäyksiä kuulemaan. Ja sitten kun se menee yli 1000 se tykkäysten määrä, niin sitten se jakautuu jotenkin eri tavalla. Tällaisen asian kuulin. Mutta minä olen siis Ode ja meillä on Ossi täällä vieraana ja Ossi voisi vaikka kertoa eka vähän itsestänsä ja tästä meiningistä, että mikä on Vapauden liitto ja mitä kaikkea hauskaa se tuo meille. Joo, kiitos. Toivottavasti se tuo tämmöistä niinku, linjakkaampaa politiikkaa, että mä olen itse ollut 3 vuotta nyt politiikassa mukana ja kyllähän mä oon niin kuin häirinnyt se tavallaan niin kuin periaatteettomuus, mitä politiikassa tehdään. Ja ihmistä ei ole oikein niin kuin omien periaatteiden takana, jos niitä nyt siis on ollenkaan. Että, mulle ei sovi sellainen, että luovutaan omista periaatteista, varsinkin kun ne koskee jotain tällaisia perusoikeuksia, niin kuin nyt vaikka hoitajien pakkopiikityslaki, joka sai mulla niin kuin viime syksynä kupin menemään nurin 2 kertaa perustuslakivaliokunnassa, niin perussuomalaiset kansanedustajat rikkoivat mun nähdäkseni selkeästi perustuslaki ja kaikki muutkin tietysti perustuslakivaliokunnan jäsenet, mutta katsoin, että en voi enää sitten perussuomalaisten asiaa tukea siinä vaiheessa. Ja sitten se, mitä sen jälkeen tapahtui, niin sitten mähän kehotin tietysti seuraajia ja kannattajia ylipäänsä ihmisiä äänestämään VKK:ta. Ja en ollut siis aluevaaliehdokkaana, koska aika meni umpeen siinä välissä. Siis perussuomalaista ei päästänyt mua aluevaaliehdokkaaksi, mutta se ei nyt mulla niin, tavallaan niin kuin katkaisusta kamelin selkään, vaan se oli ne jatkuvat perustuslain loukkaukset. Nyt sitten, mitä sen jälkeen tapahtui, niin siis VKK:han sai todella hienon aluevaalivoiton, niin 10 aluevaaliedustajaa, tai siis aluevaltuutettua. Ja sitten se, mitä sen jälkeen tapahtui, niin mä en oikein tiedä sitä, että mikä niin kuin alkoi tulla todella kummallisia lausuntoja puoluejohdosta, ja siellä oli kaikenlaista muutakin säätämistä aivan valtavasti. Ja sitten mulle alettiin olla yhteydessä minuun, niin, että mun pitäisi jotenkin niin kuin ottaa puolue haltuun tai mennä puoluehallitukseen tai mitä tahansa, niin että korjata jotenkin sitä tilannetta. Ja kyllä mä olin yhteydessä siis puoluehallitukseen monta kertaa, mutta kun mikään ei muuttunut. Ja sitten taas puolueen rakenne on sellainen, että siellähän on nyt tällä hetkellä vaan, silloin oli 10 varsinaisesti jäsentä koko puolueessa, joista 4 puoluehallituksen jäseniä. Ja nyt tällä hetkellä on vaan 9, koska Kia Grönberg potkittiin sieltä jo pois sitten niin kuin varsinaisesti jäsenten joukosta. Ja eli 9 ihmistä hallitsee koko puoluetta ja osa ei edes oikein tiedetä, että ketä ne on. Tämä on vähän epäterve tilanne, että aluevaalivoiton jälkeen olisi laajentaa sitä puolueen toimintaa. Sitten olisi otettu varsinaisiksi jäseniksi kaikki aktiivit, joita olisi ollut varmaan 1200. Eli aluevaltuutetut, varavaltuutetut, paikallisyhdistysten puheenjohtajat, varapuheenjohtajat, sihteerit, kaupunginvaltuutetut, kunnanvaltuutetut, heidän varavaltuutettuja. Niin siitä olisi tullut yli 100 ihmistä ja sitten siinä vaiheessa olisi pitänyt niin puolueen hallitustakin laajentaa jo ihan sääntöjen mukaan 4-6. Tämä olisi ollut niin luonnollinen kehitys, kun laajennetaan se puolueen toimintaa. Mutta sitten me meneteltiin täysin päinvastoin. Mä sain valtavasti yhteydenottoja sitten, että mun pitäisi jotain tehdä tälle asialle. Ja mä sanoin, että mua ei nyt oikein kiinnosta tämä juttu. Ja sitten niin ei se myöskään
ole siis puolen sääntöjen mukaan mahdollista. Ja sitten ne muuttuu vähän niin kuin vaatimuksiksi jo, että mun pitää perustaa sitten oma puolue. Ja mä tappelin useamman viikon niin kuin sitä vastaan, että mä en halua. Mutta siellä sitten porukka oli jo kirjoitellut puolueohjelmaa suunnilleen valmiiksi. Ja osa siitä puolueohjelmasta oli tietysti otettu mun blogista. Ja sitten ne halusi mut vetämään sitä. Että se tehtiin ihan selväksi siis, niin kuin, että mun pitää ruveta siihen hommaan. Ja sitten viikko sitten maanantaina tavallaan niin kuin totesin itsellenikin keskellä päivää, että en mä enää usko VKKH itsekään. Ja kun mä sanoin sen sitten puhelimessa, niin se homma lähti liikkeelle siitä ihan salamavauhtia, ihan valonnopeudella. Ja kello 20 illalla oli 20 hengen ryhmä miettimässä sitä puolueohjelmaa ja mitä kaikkea muuta siihen tarvitaan. Ja se eteni todella vauhdilla, eli kuusi vuorokautta, niin meillä oli pystyssä siis, me oltiin tehty siis tämmöinen yhdistysrekisterihakemus, puolueen nimi oli siellä ja säännöt ja puolueohjelma sisällä. Ja sitten jos joku katsoo sitä yhteistyötolistaa, niin siellä on todella paljon semmoisia nimiä, jotka on VKK, siis puheenjohtaja, varapuheenjohtaja ja paikallisyhdistysten vaikuttajia. Niin nämä ihmiset oli minuun siis kaksi viikkoa koko ajan niin kuin aktiivisemmin yhteydessä. Ja joka päivä soitettiin puhelimella ja tuli viesti ja sieltä sun täältä, että mun pitää nyt ruveta vetämään tätä hommaa. Ja samaaikaisesti mulle tarjottiin myöskin siis tämän Oiva-puoluehankkeen vetämistä. Ja sitten vielä Jaana Kavoniskin pyysi mua totuuspuolueen hallitukseen. Kyllähän mä selvittelin niitäkin, mutta ei ne oikein iskenyt. Siellä oli vähän jänniä piirteitä niissä molemmissa hankkeissa. Ja sitten kun mä maanantaina totesin, että kyllä kai tässä täytyy nyt ruveta itse tätä hommaa vetämään, niin se lähti todella nopeasti kyllä liikenteeseen. Sitten tietysti muunkin panos oli sillä viikolla aika merkittävä, siis viime viikolla. Siellä oli mukana hommissahan oli siis graafinen suunnittelija tekemässä logoja ja IT-kaveri tekemässä palvelinta pystyy ja WordPressia siihen päälle. Ja muutenkin kommentoimassa sitä juttua, ja sitten webdesigneri teki nettisivut, ne on mun mielestä aika siistin näköiset, ja sitten se rakenne on sellainen, että pystytään niin itse päivittämään sitä, ja sitten tekemään sinne myöskin paikallisyhdistysten alasivut sinne puolueen sivujen alle, ilman mitään isompaa säätöä. Ja ylipäänsä siis tämän VKK:n jälkeisen puolueen, nimihän ei ole vielä varma, mutta Vapauden liitto on nyt se, niin kuin se työnimi, ja sillä me liikutaan joka tapauksessa. Et jos yhdistysrekisteri rutissa sitä nimestä, niin sitten ehkä laitetaan siihen eteen vaikka sana Suomen Vapauden liitto tai jotain vastaavaa. Olemassa kokoomuskin on kansallinen kokoomus, eikä se ole millään tavalla kansallinen enää, niin se on vaan joku kansainvälinen kokoomus. Niin munkin mielestä Vapauden liitto on hyvä nimi, mutta niin sillä se sitten meni tuossa ja nyt mehän tarjottiin jo heti alussa siinä ensimmäisessä suunnilleen niin kuin blogikirjoituksessa, minkä mä julkaisin, että me tarjotaan vaaliliittoja VKK:lle ja Jaana Kavoniksen totuuspuolueelle ja tälle Oiva-projektille ja myöskin KD:lle eli kristilliselle puolueelle. Kristallipuolueen kanssa on jo alustavasti keskusteltu ja he on näyttänyt jo vaalea vihreää valoa tälle vaaliliitolle. Kristallipuolueet äänestettiin kuitenkin 6000 ihmistä aluevaalissa, mikä on ihan kohtuullisen iso joukkomäärä. Ja kristillisdemokraatit voisi tarjota heillekin ja myöskin ehkäpä persutkin voisi olla kiinnostuneita. Idea olisi siis se joka tapauksessa, että kooltaisiin yhteen tämmöinen niin kuin kansallinen rintama, Front National, niin kuin Ranskassa. Mä luulen, että siinä olisi semmoinen niin kuin sauma, koska meidän nykyiset päättäjät tuolla politiikassa on ihan surkeita. Se on ihan karmeita katsoa, minkälaista se päätöksenteko on. Siinä ei niin kuin, ollaan jonkun ulkopuolisen World Economic Forumin ohjauksessa tai sitten tehdään muuten vain typeriä päätöksiä, niin siis
Eihän tämä helppo juttu ole, mitä tässä yritetään saada aikaiseksi, mutta mä näen, että meillä on reilu vuosi aikaa tässä, ja sinä aikana meidän täytyy pyrkiä saamaan aikaa jonkinlaista järkeä tähän politiikkaan. Nythän on, puhutaan NATOon liittymisestä, ja tämä on todella vaarallista nykytilanteessa. Siis pitäisi odottaa vaan rauhassa, että Putin joko kaatuu tämän Ukrainan keisin johdosta, tai sitten kyllähän se kiisus vanhuuteen kuolee. Meillä on reilu vuosi aikaa tässä, ja ei ole ihan helppo nakki, mutta mä sanoisin näin, että meidän velvollisuus on yrittää sitä. Ehkä tämmöinen niin pohjustus tälle. Ketä siellä sitten on niin kuin siellä, kun sä sanot, että teillä on nyt jo porukka siellä, niin onko siellä niin kuin VKK-porukkaa ja Persujen porukkaa ja ihan uutta porukkaa? Joo, just näin. Eli siellä on entisiä VKK-laisia, entisiä Persuja ja sitten on ihan uusia ihmisiä myöskin. Ja tässä on myöskin sellainen juttu, että niin kuin osa ihmisistä ei ole halunnut VKK:hon liittyä ja sitten nyt on vähän niin kuin toinen pohja, niin se voi olla helpompaa se vapauden liittoon liittyminen. Ja sitten niin siis perussuomalaisissahan on tällä hetkellä melkoinen turbulenssi menossa siellä, koska siellä on Jussi Halla-aho on esittänyt todella niin kuin tämmöisiä kantoja, NATO-kantoja erityisesti, jotka jakaa puoluetta. Ja mähän olen siis itsenäisyysmies, eli mä en halua NATOon, enkä mä halua Venäjän kylkeen, mä haluan, että me ollaan itsenäisiä ja meidän pitää pystyä tarjoamaan tämmöinen vaihtoehto politiikassa myöskin. Ja nyt perussuomalaisissa, siis mä luulen, melkein sanoisin tälleen näin niin kuin lonkalta, että 70% perussuomalaista on NATOa vastaan edelleenkin. Että ei olla niin kuin menty siihen Ukrainan sodan paniikkiin, niin kuin näyttää joidenkin johtajien lausunnosta päätellen olevan siellä jonkinlaista Ukrainan paniikkia, NATO-paniikkia menossa. Tai sitten se on ihan tarkoituksella käytetään tilannetta hyväksi, että ujutetaan Suomea NATOa. Ja erityisesti tässä tilanteessa todella vaarallista sitä ei missään tapauksessa. Silloin aikoinaan siis Neuvostoliiton kaaduttua, niin siellä oli semmoinen aikahetki, että olisi voitu ehkä liittyä NATOon ilman isompia vastatoimia, mutta nyt se on todella niin kuin typerä liike. Et sitten jos Putin kuolee tai valta kaatuu nyt niin kuin lähiaikoina, niin sitten on tietysti myöskin tämmöinen aikaslotti auki, mutta en mä usko, että silloinkaan mitään tarvetta on. Suomalaiset pärjää aivan hyvin omalla puolustuksella, jos katsoo, miten Venäjä sotii Ukrainassa tällä hetkellä, niin eihän niillä varusmiehillä siellä varsinkaan ole kauheasti motivaatiota siellä hyökätä toiseen maahan. Ihan sama koskisi sitten Suomeakin. Mä oon tuolla omassa blogikirjoituksessa käynyt tätä asiaa vähän läpi, eli siis kirjoitin just eilen blogiini tällaisen kirjoituksen, että ei Venäjää Ukrainaan, ei NATOa Suomeen. Eli on olemassa tällainen niin kuin itsenäinen tie tässä välissä, ei tarvi olla mikään Venäjän liittolainen, mutta ei tarvi mennä myöskään NATO. Ja vaihtoehto pitäisi olla tarjolla. Ja nyt yritetään porukka jakaa putinisteihin ja NATO-trolleihin. Mua on haukuttu samana päivänä molemmiksi, että ehkä mä oon silloin siinä keskitiellä. Että jos miettii, että mitä NATOssa niin kun on, niin siis meillähän tipahtaisi heti Suomessa, niin Suomi olisi NATO-jäsen, niin meille tipahtaisi Baltian puolustus. Suomessa on, ihmiset ei yleensä tiedä, mutta Suomessa on yksi maailman suurimmista armeijoista. Eli suomalaiset miehet, lähes kaikki on koulutettu sotimaan. Suomalaiset saa pystyä 1 000 000 miehen armeija, kaikille löytyy aseet. Ja sitten Suomessa on yksi maailman suurimmista tykistöistä. Tuossa olikohan sitten 3 vuotta, 4 vuotta sitten, niin armeijahan paljasti, että siellä oli Suomen tykistö oli 2 kertaa suurempi kuin missään oli ilmoitettu. Eli suomalaiset oli tämmöisessä aseneuvottelussa, tämmöisessä, jossa kerrotaan niin kuin avoimesti paljon, kun meillä on aseistusta. Se on tämmöistä niin kuin aseriisuntaprosessia, niin suomalaiset oli piilottanut tuonne laivaston kalustoon valtavan määrän raketinheittimiä. Eli suomalaisten tällainen niin kuin tykistö kaksinkertaistui ilmoituksella muutama vuosi sitten tuossa. Eli Suomessahan on siis noin 1 700 putkea, eli
Suomen tykistö on suurempi kuin Saksan, Ranskan, Britannian, Italian ja Espanjan tykistö yhteensä. Moni ei tiedä tätä. Eli nyt esimerkiksi verrataan vaikka tilannetta siihen, että tuolla seisoo 60 kilometriä pitkä kolonna tuolla Ukrainassa, niin sellainen ei kyllä Suomessa onnistu. Eli nyt jos joku, ja sitten se on jänniä tilanteita, kun katsoo, siellä ajetaan siis niin kuin joku panssaroitu ajoneuvo tielle poikittain, ja se on niin kuin mukaan esteenä siellä, niin Suomessa kaivettaisiin kaivinkoneella tiet auki ja kaikki paikat miinotettaisiin, tehtäisiin sulutus. Siihen, jos pysähtyy kolona eteen, niin tykistö ampuu sen paskaksi. Niin tämä on ihan toinen tilanne. Suomessa on paljon vaikeampi maasto, joka suosi puolustajia. Suomalaisten puolustustahto on korkea. Ja sitten meillä on aseistusta, paljon aseistusta. Ja niin kuin sinne blogissakin mainitsin, niin ihmiset kuvittelee, että Suomessa on niitä Hornetteja, se 60 kappaletta, mutta se on vain osa totuus. Siis kaikkiin harjoitushävittäjien HK-ihin löytyy aseistukset, eli Suomessa on todellisuudessa 120 hävittäjää. Ja ilmapuolustus on erittäin korkealla tasolla. Täällä on valtavasti ohjusaseistusta, että jos joku lähtisi rynnäköimään hävittäjäkoneella tai pommikoneella tänne Suomen ilmatilaan, niin sille kävisi kyllä köpeilysti. Suomen puolustuskyky on ihan toisella tasolla kuin jonkun Ukraina. Ja sitten kun miettii Ukraina, niin se on 44 miljoonaa ihmistä maassa. Niin miten ne ei pysty puolustamaan omaa maatansa? Ehkä siellä on, mikä omassakin maassa on, korruptiota ja on vaikka mitä siellä. Että, siis suomalaiset saa 5,5 miljoonasta miljoonan miestä aseisiin, niin pitäisi 44 miljoonaa miehen tai naisen joukosta löytyä useampi miljoona aseistettua ihmistä puolustamaan sitä maata. Ei toi Venäjä eikä Ukrainan toiminta kummankaan toiminta kovin vakuuta, että niin sotilaallisesti. Et siinä mielessä niin suomalaiset olisi aika vahvoilla tällaisessa. Se Venäjän hyökkäys Suomeen olisi kyllä aika monen tiukka paikka Venäjän armeijalle. Ja mehän saadaan tukea, siis niin kuin Ukrainakin saa ohjusaseistusta, niin on saanut yli 10 000 panssarintorjunta- ja ilmatorjunta-asetta ulkopuolelta nyt tämän kriisin aikana ja tai Venäjän hyökkäyksen aikana. Ja Suomi tulisi saamaan ihan samalla tavalla. Ja sitten, eli tällaista täydennystä kyllä saataisiin ihan olematta Natossakin. Eli mä en näe siihen sille Naton liittymiselle niin kuin mitään erityisen isoja hyviä puolia, mutta erittäin suuria riskejä näin, koska kysehän on lähinnä siitä, että miten venäläiset, erityisesti nyt tietysti vallassa oleva Putin, näkee sen Suomen liittymisen NATOon, ja se ei varmasti hyvällä näe. Että se on niin kuin, miksi kaivaa verta nenästä tällaisessa tilanteessa, ja sitten jos taas tulisi joku hyökkäys, niin suomalaiset pärjäisi kyllä aivan hyvin. Että siinä on semmoinen riski, että me sotkeudutaan todella isojen poikien peliin, jos me mennään NATOon, ja se ei mun mielestä ole järkevä liike millään tavalla. Mutta niin. Mitä sulla on semmoinen ajatus, kun nyt mä luen chattiäkin, ja siinä sanotaan, että moni persukin on sitä mieltä, että NATOon pitäisi liittyä, että persujenkin kanta NATOon on niin kuin lieventynyt. Niin kun sä kuitenkin tapaat paljon ihmisiä ja luet varmaan paljon kaikkea, niin mikä sun se oikea, koska mä en välttämättä aina usko, mitä Ilta-Sanomat tai Yle tai Hesari kirjoittaa suomalaisten NATO-myönteisyydestä tai kielteisyydestä, niin mikä se sun niin kun semmoinen ajatus siitä on, että onko se totta, että suomalaiset niin kun haluaa sinne NATOon? No, mä en tiedä. Siis kysymys on siitä, uskoako niitä mielipidetiedusteluita, mutta ehkä se tällä hetkellä on niin kun, tilanne on se, että ehkä useampi haluaa sinne NATOon, mutta ongelma on se, että mä en luota noihin mielipidetiedusteluihin, mutta jos puhutaan nyt vaikka persusta, niin ehkä se porukka on jakautunut sillä 50-50. Et puolet haluaa NATOa ja puolet ei halua NATOa. Ja kyllähän tämä niin kuin Ukraina kriisijuttu ja NATOttaminen, niin kyllähän tämä on semmoinen tehty operaatio ihan selvästi. Eli ei valtamediaan pääse kuin käytännössä kuin se yksi näkemys, eli NATOon. Ja nyt ihan jo semmoinen esimerkki, että Vapauden liitto, kun syntyi, niin me laitettiin tiedote ulos maanantaina. Ja STT kuittasi vastaanottaneensa sen, mutta sitten seuraava aamu meissä ei tapahtunut mitään. Mä soitin sinne ja sieltä sanottiin, että ei sitä löydy mistään. Ne ei halunnut julkaista meidän
puoluehankkeesta yhtään mitään. Ja väitti, että hän on hävittänyt sen tiedotteen, vaikka mä sain sitä kuittauksen. Ja siis nyt STT:stä omistaa 75%, omistaa Sanoma Oyj, ja ei ne halua kansallismielisiä tällaisia mielipiteitä tuoda ollenkaan esille. Ja minun varsinkaan, koska siis mä oon Hesaria haukkunut ja Hesari on haukkunut minua, että mä oon maksanut niille varmaan miljoonia Sanoma Oyjille, koska se paperilehden levikki varsinkin, niin sehän on ihan vapaassa pudotuksessa, kun siitä on tullut semmoinen punavihreä propagandakone koko lehdestä. Mäkin itse luin Hesaria varmaan 25 vuotta ja sehän muuttuu aivan surkeaksi se lehden laatu, se oli ihan pelkkää propagandaa viimeiset vuodet. Ja se meni e-pressin kautta jakeluun sitten eilen se tiedottaa, että Vapaudenliitto syntyy. Mä tänään vilkasin, niin yksikään valtamedian tiedotusväline ei ole julkaissut sitä mitään. Ei mitään. Että se näkee heti, että kaikki, jos sulla on tietynlainen niin kuin näkemys joihinkin asioihin, niin kuin nyt tässä tapauksessa vaikka NATOon, niin tulee täydellinen uutispimento. Eli ainoastaan somessa saa jotain leviämään. Että nythän näyttää, Hesarihan kirjoitti VKK:sta, oliko se eilen, jutun, semmoisen pitkähkön jutun, niin siinä ei mainittu mitään siitä, että VKK on tavallaan niin kuin hajonnut jo. Eli Vapauden liitosta ei tulla puhumaan todennäköisesti valtamediassa yhtään mitään. Et ne yrittää pitää sen täysin pinnan alla, ja sitten jos ne joutuu pakosta jotain kirjoittamaan, niin sitten todennäköisesti yritetään kaivaa jotain raskaattavaa tai keksitään jotain haukkuja. Mähän joudun Hesarin kohteeksi silloin viikko ennen perussuomalaisten puoluekokousta silloin elokuussa, kun mähän olisin puheenjohtaja ehdokas. Mähän olin heinäkuun puoliväliin asti ainoa perussuomalaisten puheenjohtajakin saa ilmoittautua. Ja viikko ennen perussuomalaisten puoluekokousta Hesari kirjoitti sivun mittaisen tällaisen mollausjutun. Siinä valehdeltiin, keksittiin omia salaliittoteorioita päälle, ja se jutun teksti oli otettu oikeasta mediasta, johon se oikea media oli kirjoittanut siis niin kuin tekstin Juha Korhosen haastattelusta. Eli itse asiassa Juha Korhosen haastatteli minua, niin se päätyi Helsingin Sanomiin. Ja Hesari ei oikea media julkaisi sen täysin niin kuin sellaisena, mikä oli ihan niin kuin jees, se oli ihan okei. Mutta sitten Hesarin toimittaja, tämä Junkkari se taisi olla, ja niin hän kehitti omat salaliittoteoriansa päälle siihen ja julkaisi silkkaa valhetta minusta muun muassa. Ja minulta ei kysytty mitään. Eli silloin kun tehdään tällainen niin kuin paneetteleva juttu, niin pitäisi antaa vastapuolelle mahdollisuus kommentoida journalistin ohjeiden mukaan. Nehän vetänyt journalistin ohjeet ihan vessanpöntöstä. Ei se ole mitään journalismia, mutta se on ihan pelkkää propagandaa semmoinen. Niin. Kyllä mä muistan silloin, kun oli ne vaalit ja mä koko päivän jännitin, että valitaanko sinut puheenjohtajaksi vai ei. Niin kyllä sekin tuntui ihan semmoiselta, että ei ne vaalit varmaan mennyt ihan silleen kuin Strömsössä. Joo, siis se... Siellä oli hyvin erikoisia, että mulla on blogissa siitä aika pitkä kirjoitus siitä puoluekokouksesta. Siis yksi ainut puheenjohtajatentti, puolueen lehti Suomen Uutiset ei julkaissut mitään koko aikana minusta, vaikka mä ilmoittauduin jo, oliko se helmikuussa puheenjohtajakisaan. Ne ei halunnut niin kuin antaa yhtään palstatilaa, ihmiset ei edes välttämättä tiennyt, että mä olin puheenjohtajaehdokkaana. Ja sitten yksi ainoa puheenjohtajatentti. Että kyllähän se homma oli Riikka Purralle pedattu ihan alusta loppuun. Siis pääkaupunkiseudun valtamedia, siis Hesari ja Yle, kirjoitti positiivisia juttuja, isoja aukemankkoisia juttuja Riikka Purrasta. Niin silloin, jos perussuomalaisten puheenjohtaja ehdokasta alkaa valtamedia kehumaan, niin silloin pitäisi hälytyskellojen soida kaikilla perussuomalaisista, mitä ihmettä tässä on takaa. No mitä sä nyt sanoisit, jos meidän katsojissa, kun täällä on aika paljon yli 600 katsojaa, niin jos täällä on vaikka perussuomalaisia, jotka jo vähän on todella henkeä ja veren leimaantunut perussuomalaiseksi ja ne niin kuin miettii, että miten mä voisin tehdä tuohon, kun toi on tuommoinen aloitteleva, joka ei ole edes vielä puolue, vasta keräilee kannatuskortteja ja muita, niin
Mitä ei sä... vielä edes kerälle kannattajakohtaa. Mutta nehän varmaan nopeasti tulee, voisin kuvitella, että myöskin päivässä. No, mä sanoisin perussuomalaisissa mukana oleville, että katsokaa nyt, minkälaisia kantoja ne teidän johtajat siellä julki tuo. Kannatatteko te sellaista toimintaa vai ette? Minä en ainakaan pystynyt enää kannattamaan, sen takia mä lähdin sieltä pois. Eikö se Halla-aho tänään jo sanonut jotain kans noista fossiilista polttoaineista jo? No sehän kuulostaa ihan vihreiden puheenjohtajalta. Että niistä pitäisi luopua. Hmm. Et se on sitten kiva jollekin maalaismökin mummon pojalle, mikä tekee paljon autokeikkaa ja, tai autolla jotain työkeikkaa, niin sitten siirtyy sähköautoiksi. Niin, osta siinä sitten vähintään 20 tai 30 000 euroa maksava sähköauto ja sitten sillä saa ajettua pakkassa 150 kilometriä. Ja sitten jos on ollut kunnollisen semmoisen, niin se maksaa 50 000 eurosta ylöspäin. Ja tuota, ei niin kuin, sitten sähköauton tankkaaminen, siis töpsellistä tankkaaminen tuolla matkalla saattaa maksaa todella paljon, koska pikalaturit, niistä veloitetaan aika korkeita hintoja, että pitäisi antaa markkinoiden hoitaa tämän asian, että kyllähän sähköautot lisääntyy joka tapauksessa, se tekniikka kehittyy, tulee erilaisia ratkaisuja, mutta minkä takia mennään niin kuin puuttumaan tällaisilla täysin valheellisilla ilmastosyillä. Siis hiilidioksidistahan on pulaa. Siis kasvit tarvitsee enemmän hiilidioksidia. Hiilidioksidista on tehty saasta, mikä on täysin järjetön juttu. Siis hiilidioksidi on kasvien ruokaa. Vapauden liiton puolueohjelmassa on tästä kirjaukset. Siis meille valehdellaan niin laajalla rintamalla. Siis tämä koronajuttu on yksi, joka on... Siis mä en epäile, etteikö se virus olisi olemassa, mutta se, että miten... Siis ei Suomessa ollut sen takia mitään ylikuolleista. Kaikki rajoitukset, mitkä on ollut, ne on ollut valheellisia ja tarpeettomia. Toinen on tämä ilmastojuttu. Meillä on 40 vuotta ainakin yritetty väittää, että ihmiskunta on syyllinen ilmastonmuutokseen. YouTubesta löytyy semmoinen MTV3 uutispätkä vuodelta 1983 muistaakseni. Ja silloin pelotellaan ja merenpinnan nousulla ja myrskyllä ja kuumuudella ja vaikka summilla. Ja käytännössä koko sinä aikana niin lämpötila on vaihdellut ihan niin kuin normaalisti, ei ole ollut mitään katastrofaalista lämpenemistä, se on ihan huijausta koko juttu. Sitä kun rupeaa tarkastelemaan, niin 1900-luvun alussa oli semmoinen yhtä lämmin kausi kuin mitä on nyt. Siitä käytiin vähän kylmemmällä, vuonna 1977 oli pohja ja siitä sitten nousi 21 vuotta se lämpötila jo jonkin verran ja sitten on pysytty samalla tasolla. Ja nämä on niin kuin, tämmöinen ihmisten syyllistäminen on tämmöinen punavihreä taktiikka ja sitähän tehdään nyt siis niin kuin ilmastoasioissa ja vaikka missä. Ja sitten sehän on ihan koulukirjoissa asti tämä tämmöinen valehtelu. Ja nyt on sitten tämä Ukraina-uutisointi on niin kuin ihmisiä pelotellaan selkeästi tällä asialla ja halutaan, että nyt viedään NATOa. Ja siis suomalaiset yritetään sitoa tällaisiin ylikansallisiin organisaatioihin koko ajan lisää. Ja nythän tuossa WHO on tämmöinen niin kuin vallankaupas, se yrittää maailmanlaajuista vallankaupasta sillä tavalla, että terveysviranomaiset olisi jotenkin suoraan WHO-ohjauksessa. Tämä on ihan uskomaton, mitä tapahtuu. Tämä on lähes kaikissa maissa, länsimaissa menossa tämmöinen juttu, mutta on sitten toisaalta niin kuin tämmöistä vastaliikettäkin. Esimerkiksi Sveitsi on luopunut kaikista maskipakoista ja rajoituksista maahantulossa. Ei ole Sveitsi enää ollut pari viikkoa mitään tällaisia koronapassivaatimuksia, ja näitä on muuallakin jo. Joo, tuossa on tullut muutama yleisökysymys, niin mä voisin ne tässä nyt kysyä sulta. Joo, luvattiin, että kysellään. Mihin politiikkaa tarvitaan, kun tämä on nähty, mihin se johtaa? Minun mielestä politiikkaa ei tarvita sotkemaan kansalaisten asioita. No, mä oon sikäli samaa mieltä, että politiikkaa pitäisi olla vähemmän. Eli ihmisten pitäisi saada itse päättää enemmän asioista ilman, että siihen sotkeudutaan tällaisella demokraattisella prosessilla. Minkä ihmeen takia niin kuin ihmisten jotain mieltymyksiä tai valintoja pitäisi ohjata sillä tavalla, että muut äänestää siitä. Miksei niitä anneta itse päättää asioista. Mutta tämä systeemi nyt on tällainen, millainen se on. Ja joku niitä asioita joka tapauksessa siellä hoitaa. Että kyllähän mulla on niin kuin merkittävä motivaatio tässä. Tämä menee niin perseelleen tämä homma ja siellä on
kauheita tyriimistä koko ajan. Mä en vaan enää pystynyt katsomaan sivusta tätä hommaa. Mulla oli pakko alkaa niin kuin politikoimaan ja avaamaan suuni. Mä oon tehnyt tätä nyt 3 vuotta ja kyllähän tämä on melkoisesti opettanut ja koko ajan hämmästyttää, että miten ihmeessä voi niin kuin ihmiset tehdä niin typeriä päätöksiä. Tuollakin siis perustuslaki on rikottu Suomessakin vähän väliä. Mä oon laskenut 5 kertaa ainakin nyt 2 vuoden aikana, että Sanna Marinin hallitus on rikkunut perustuslakia. Ja osaan vielä väittää sitten kansanedustajista vakavalla naamalla, että ei tässä rikota perustuslakia, vaikka kaikki, jotka vähänkään tuntee sitä asiaa, niin näkee, että sitä rikotaan koko ajan. Uskotko, että nämä joutuu vielä niin kuin vastaamaan joku päivä, nämä perustuslain rikkojat sekä Amerikassa, että Suomessa, että Saksassa, että muualla? Mä olen kyllä aika skeptinen siihen, koska siis kysymys ei ole siitä, että niin kuin pelkästään poliitikot olisi jotenkin ohjattavissa ulkomailta tai niin kuin tekevät jonkinlaisia niin kuin korruptoituneita päätöksiä, vaan tämä koskee virkamieskuntaa esimerkiksi Suomessa ihan siis läpi systeemin. Mistä löytyy semmoisia niin kuin rehellisiä tuomareita suomalaisissa oikeusistumissa, jotka antaisivat sellaisia niin kuin rehellisiä päätöksiä? Taikka joku kansainvälinen rikostuomioistuin ICC, niin sehän puuttuu nyt tähän Putinin toimintaan ihan muutamassa päivässä. Mutta meillä on ollut viime keväästä lähtien ICClle tutkintapyyntö menossa näistä koronatoimista. Ne on kerran vastannut siihen, että heidän mielestään tässä ei ole mitään, mutta sinne toimitettiin lisätietoja. Mutta kun jokainen näkee, että tässä puoletaan ihmisten perusoikeuksia, tällaisia ihan samanlaisia keskusteluja on käyty Kanadan parlamentissa ja jokaisen länsimaan parlamentissa ja myöskin Euroopan unionin parlamentissa. Siellä oli muutama, oliko niitä 5 meppiä, jotka sanoivat ihan suoraan, että ei, tässä on tällaisia hienoja julkilausumia, mutta niillä ei mitään merkitystä, niitä ei toteuteta silloin, kun kysymyksessä on joku koronarokotus. Tämähän on aivan niin kuin kummallista toimintaa. Ikään kuin säännöt koskee vain niin kuin tavallisia ihmisiä ja sitten eliittiä ei ollenkaan. Käsittämätöntä pakotusta. Jokainen, joka tutustuu aiheeseen, näkee, että tässä rikotaan täydellisesti perusoikeuksia. Mulla on blogissa useampi kirjoitus tästä asiasta. Mitä jos niin on aina ollut ja nyt se vaan tulee valoon? Et nyt vaan niin kuin ihmisten silmät pitää aueta. Voi olla. Voi olla, että tämä on jatkunut jo tosi pitkään. Suomessa niin siis ihmiset on ollut vähän sinisilmäisiä, minäkin. Ja mä oon kuvitellut, että se systeemi on niin kuin osapuilleen rehellinen, mutta sitten se, mitä nyt on niin kuin itse esimerkiksi yritystoiminnassa törmännyt, niin silloin alkoi rapisemaan usko tähän systeemiin, kun näki, että tulee täysin niin kuin puolueellisia päätöksiä oikeusistuimista tai poliisit ei tutki täysin selviä keisejä, niin se on niin kuin huonolta näyttää. Eikö se Jukka Davidson ja muut, ketkä on elänyt sen, tai elänyt niin kuin yritysmaailmassa silloin, kun oli se 90-luvun lama, niin eikö ne sano, että silloinkin oli aika vastaavia, että niin kuin todella räikeitä? Joo, siis puhutaan Koiviston konklaavista, ja siitähän on olemassa jotain pöytäkirjoja, jotka on tullut jälkikäteen sitten ilmi. Silloin ilmeisesti tehtiin sellaista, esimerkiksi että pankkien ei tarvinnut todistaa saatavia. Eli ne voi ilmoittaa, että tämä ihminen on 100 000 euroa velkaa. Ja sitten kun kysytään, että mihin tämä perustuu, niin ei tarvitse mitään todistetta velkakirjoja. Sehän on ihan uskomatonta toimintaa. Mutta siis täytyy myöntää, että ne on sen verran niin kuin kaukaisia asioita. Mä en ollut silloin tässä hommassa, sillä mä olin nuori mies vasta silloin. Niin en mä samalla tavalla ole perillä niistä. Sitten seuraava kysymys. Siis ei NATOon. Mitä jos eduskunta äänestää? Sitten käy huonosti. Että todennäköisesti siitä tulee sitten Venäjän puolelta niin kuin vastatoimia. Ja mitä me voidaan tavallisen kansalaisen siihen tehdä? Siis valtion väkivalta monopoli pitää huolen siitä, että tämä systeemi menee tällä tavalla. Mä pahoin pelkään, että siellä yritetään saada nyt tämän nykyisen eduskunnan aikana tämä NATO-liittyminen läpi. Käytetään tätä Ukrainan sotaa tekosyynä siinä. Niin, eihän tämä sen kummempi ole kuin toi
Kuuban ohjuskriisi, että eihän USAkaan halunnut rajallensa mitään Venäjän ohjuksia, niin miksi Venäjä haluaisi sitten rajalleen Suomeen mitään tällaisia NATO? Joo, siis no tietysti siellähän on tuota Viro ja tuota Latvia, niin on Liettua. No, mutta ne on rajanaapureita kuitenkin siis NATO-maat Venäjän kanssa. Kysymys on sitä, että miten Venäjä haluaa sen asian nähdä. Ja nyt ne on ilmoittanut, että ne haluaa nähdä sen huonona asiana, niin silloin niin kuin ehkä meidän pitää odottaa, että Venäjällä vaihtuu hallitsija. Ja tuota, sitten tilanne voisi olla ihan toisenlainen taas siinä vaiheessa. Sitten tietysti täytyisi kysyä, mikä tarkoitus NATOlla olisi siinä vaiheessa enää ylipäänsä, jos tavallaan niin kuin Venäjän uhka poistuisi. Että ehkä Venäjä ja NATO tarvitsevat toisiansa, koska silloin he pystyvät perustelemaan nämä valtavat niin kuin sotavarustepanostukset. Koska on olemassa tämä vastapuolen niin kuin uhkakuva on jonkinlainen. Sitten täällä kysytään, tai tätä ei välttämättä kysytä, mutta mä luin näistä kommenteista niin kuin tavallaan niin kuin yhteisen niin kuin tämmöisen kaneetin, että mitä järkeä on olla niin paljon pienpuolueita? Miksi no, eihän se ihanne tilanne olekaan, mutta sen takia nyt siis mehän heti Vapauden liitossa tarjottiin, että tehdään vaaliliitto. Yhdistetään näitä pienpuolueita ja vähän ehkä isompiakin päälle. Muuten tuosta Ukrainan tilanteesta siis sanon sen, että sanon ihan suoraan, että on yksiselitteisesti väärin, että Venäjä hyökkäsi sinne. Siis aina löytyy syitä, aina löytyy tekosyitä, mutta siis todellisuudessa niin sille ei ole mitään niin kuin päteviä todellisia syitä, vaan siis nehän kehitetään. Silloin jos halutaan hyökätä, niin sitten ne syyt kehitetään. Eli mä tuomitsen Venäjän hyökkäyksen Ukrainaan täysin. Mutta se ei tarkoita sitä, että Suomen pitäisi liittyä NATOon. Mitä mieltä Ossi on vuoden 2014 Ukrainan vallankaappauksesta ja Maidanin aukion murhista? Mä en tunne sitä asiaa niin hyvin, mutta ei tällä asialla tälläkään. Tämä oli just semmoinen nyt niinku tekosyy sille, että olisi syy sille, että miksi Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Ei ole, tämä ei ole syy sellaiseen, siis pätevä syy. Tuleeko kannattajakorttien keräys netin kautta? Tulee. Ja vain siellä. Onko mitään ajatusta, että milloin se, onko teillä mikään aikajana, että milloin se niin kuin olisi? Ja aloitetaan se heti, kun saadaan rekisteröinti läpi tuolta patentti- ja rekisterihallituksesta. Voi mennä kuukauden verran. Niin siihenhän voi kaikki allekirjoittaa, vaikka kuuluisi toisiinkin puolueisiin. Kyllä, siis kannattajakortin allekirjoittamisella otetaan kantaa niin kuin siihen, että haluaa, että sellainen puoluevaihtoehto on tarjolla poliittisella kartalla. Siinä ei oteta kantaa sen puolueen puolesta. Mihin suuntaan Ossi kehittäisi Suomea? Vapauden liiton sivuilla on 16 sivua pitkä puolueohjelma ja siellä on aika paljon sitä meikäläisinkin näkökulmaa kirjoitettuna. Oli jo eka versiossa, kun se oli mun blogista kopioitu. Eli siis arvonlisävero esimerkiksi 15% ja sitten Suomen eläkejärjestelmähän on ihan mätä. Siis täällä otetaan 25% palkan päälle eläkevakuutusmaksuja ja todellinen tarve on semmoinen 4-5%. Virossa on pakollinen eläkevakuutusmaksu on 4 ja Sveitsissä se on 5%. Eli täällä on viisinkertainen eläkevakuutusmaksu ja se on kauhean raskas taakka suomalaisille yrittäjille ja myöskin työntekijöille. Ja se pitäisi pudottaa sinne 5%, jos se tehdään ja sitten puretaan näitä nykyisiä eläkerahastoja ja annetaan ihmisten kerätä omaa eläkerahastoa, niin se boostaa Suomen talouden aivan uskomattomaan nousuun, varsinkin yhdessä siis arvonlisäveron alennuksen kanssa.
No mites tämä bensavero? Eikö Puolakin ottanut sen pois? Joo, siis se polttoainevero pitäisi ehdottomasti laskea. Tämä on ihan selvä juttu. Nythän yritetään, että nykyinen hallitus yrittää tehdä siis maaseudulla asumisen täysin mahdottomaksi. Polttoaineiden ja sähköjen hintoja nostetaan koko ajan. Ja sitten tulee kaikenlaisia, siis metsätalous yritetään suunnilleen Suomesta lopettaa. Suomesta yritetään EU-toimista tehdä tällainen EU-metsäreservaatti, jossa joku neljännes tai kolmannes maasta olisi jonkinlaista vielä suojeltaisi niin kuin lisää, että sille ei saisi tehdä mitään. Ja tämähän on, niin kuin, tämä on suomalaisen elämäntavan loppu, jos meidät annetaan, me annamme siis sen tapahtua. Ja tuota, ei saa antaa tapahtua niin. Ja sitten turpeessa on noin 200-300 miljardin euron arvosta kansallisvarallisuutta. Turve on uusiutuva luonnonvara. Kaikki turve on kasvanut viimeisen jääkauden jälkeen tänne. Suomen nimikin on Suomi. Ja turve suo kasvaa noin milli vuodessa. Virossa ja Ruotsissa se on uusiutuva luonnonvara, Suomessa se ei ole. Siis tämä on aivan järjetön juttu. Ja nyt sitten tämä nykyinen hallitus on kieltänyt sen turpeen polton kokonaan. Ja tämä on aivan järjetöntä toimintaa. Siis, tai ei se siinä mielessä ole järjetöntä, että jos halutaan ihmiset asumaan kerrostaloihin, semmoisiin kuutioihin ja sitten niin kuin hallita porukkaa jollain digi-ID:n avulla, niin silloinhan se on niin kuin järkevää politiikkaa siitä näkökulmasta, mikä suhteessa siihen tavoitteeseen. Eli siis jos tavoite on se, että meidät yritetään alistaa orjiksi, niin silloinhan se on siihen tavoitteeseen nähden niin kuin loogista toimintaa. Mutta ei se tee sitä hyvää toimintaa. Mä oon myös miettinyt, miksi suomalaiset haluaa olla aina samaa mieltä. Että onko se joku huono itsetunto, että ei uskalleta niin kuin sanoo, että mä oon juntti ja kannatan maaseutua, vaan pitää kaikkien olla semmoisia, jotka käy kahvilassa ja teatterissa kaupungissa. Ja niin, siis nyt tavallisten ihmisten pitää korottaa äänensä, ja mäkin pidän itteni ihan tavallisena suomalaisena miehenä, ja mulla loppu kärsivällisyys 3 vuotta sitten tähän niin kuin punavihreiseen mädätykseen, jolla ilmaston huijauksen perusteella alettiin tehdä meistä orjia, ja sitten 2 vuotta sitten tuli tämä korona tilalle, kun siitä loppui vähän teho siitä ilmastohuijauksesta, niin sitten tuotiin tämmöinen tappajapöpö mukamas. Ja mulla on blogissa siitä muun muassa semmoinen korruptiopandemia-niminen juttu, jossa on 28 tieteellistä viitettä. Ja siis kyllähän meitä yritetään koko ajan viedä jonkinlaiseen tällaiseen teknofasismiin. Niin. Kyllähän se ihmiset oli aika kovasti menossa persujen taakse, mutta sitten kun sielläkin tapahtui jotain, niin se voi olla aikamoinen identiteettikriisi monelle, että mitäs nyt? Niin, mun mielestä siis ihmistä pitää seurata omaa tuntoa sitä, mikä on heidän mielestä oikein, eikä niin kuin esimerkiksi kansanedustajat tuntuu tällä hetkellä seuraava puolueen johtoa, joka ohjailee heitä esimerkiksi Naton suuntaan. Ja sitten nyt viimeisimpänä tietysti tämmöiseen ilmastohömpää. Niin pitää olla rohkeutta sanoa se oma mielipiteensä, jos on eri mieltä. Tai sitten onko ne kaikki niin kuin mukamassa siellä samaa mieltä siitä asiasta. En usko pätkääkään. Mä oon aina pitänyt sua tosi suoraselkäisenä ihmisenä. Että kun tässä chatissakin sanottiin, että tai jossain sanottiin, että sä olisit opportunisti, niin mun mielestä sä olisit opportunisti, voisit olla persujen puheenjohtaja tällä hetkellä, jos sä olisit laulanut niiden lauluja ja ollut sitä vaan muukalaisvihaa ja muuta, mikä on turvallista puhua. Mutta kun sä rupesit puhumaan koronahuijauksesta ja semmoisista asioista, mistä ei saa puhua, niin siksihän sut ajettiin pois sieltä. Niin, siis Lohjan perussuomalaiset, siis mä olin täällä paikallisyhdistyksen hallituksessakin, ja siis olen edelleenkin Lohjan kaupunginvaltuutettu. Lohjan perussuomalaiset toimivat minusta ihan niin kuin suoraselkäisesti ja linjakkaasti, ja minulla on edelleenkin ihan hyvät suhteet paikallisiin perussuomalaisiin täällä, ja he ehdottivat minua esimerkiksi aluevaaliehdokkaaksi yksimielisesti. Uudenmaan piiri sitten esti sen, ja puoluejohto esti minun ehdokkuuden, ja sama tilannehan oli elokuussa jo Lohjan alueen sairaanhoitopiirin hallituksessa. Mä en itse edes halunnut sinne, mutta kun paikalliset
persut täällä pyysivät mua, että mun pitäisi mennä sinne, niin sitten mä lupauduin siihen, taas Uudenmaan piiri esti mun valinnan sinne, niin musta haluttiin eroon, siis se oli ihan selvä. Et sitten niin kun protestointimahdollisuudeksi jäi erota perussuomalaisesta, minkä tein siis joulukuussa. Jatketaan kysymyksiä. Mitä mieltä Ossi on ydinvoimasta? Eikö Suomen ydinvoimalat ole kaikki Venäjän kontrollissa? No mä toivon, että ne ovat suomalaisten kontrollissa, niin kuin niiden pitäisi olla. Ja mä luulen, että ne ovat suomalaisten kontrollissa, mutta siis ei mulla ydinvoimaa vastaan mitään ole. Että se on toiminut 10 vuosia hyvin ja Suomen energiantuotannosta merkittävä osa tulee ydinvoimasta. Että siihen liittyy paljon semmoisia mun mielestä vähän niin kuin irrationaalisia pelkoja siihen ydinvoimaan. Että jos mietitään sitä, että mitä joku hiilivoima esimerkiksi aiheuttaa kuolemantapauksen, niin se on paljon enemmän kuin ydinvoima koko ajan siis. Siis kiinalaista rakensi 1837 kilometriä pitkän rautatien Menghua Railway, joka kuljettaa Mongoliasta tuolta Pohjois-Kiinasta hiiltä pelkästään Etelä-Kiinaan. Siis ne rakensi lähes 2000 kilometriä pitkän rautatien pelkästään hiilen kuljetusta varten. Ja sitten Suomessa ihmetellään jotain yksittäistä voimalaa, ja jossa Suomessa on maailman tehokkaammat tämmöiset pienhiukkasten puhdistimet. Eli ei ne saastuta Suomessa, vaikka siellä poltettaisiin jätteitä tai hiiltä tai puuta, niin ne ei saastuta. Ja niin kuin sanottua, niin hiilidioksidi taas ei ole saaste, vaan se on kasvien ruokaa. Ja itse asiassa tätä asiaa, näitä kaikenlaisia pienhiukkaslaskeumia tutkittiin tuolta Metsän tutkimuslaitoksessa 20 vuotta, niin oli 20 vuotta kestävä satoja miljoonia euroja vienyt projekti, ja sitten se lopputulos oli niillä, että ei ollut mitään metsäkuolemia, jotka olisi aiheutunut niistä hiukkaslaskeumista, vaan kyseessä oli tämmöinen inversioilmiö, esimerkiksi tuli tämmöisiä niin kuin pakkasen aiheuttamia vaurioita, ja sitten tämmöinen sieni, joka iski noihin kuusiin. Ja mulla on blogissa tästä Metsätutkimuslaitoksen emeritusprofessorin kirjoitus, joka on todella hyvä. Ja siellä kerrotaan, että mitä todellisuudessa tapahtuu. Eli hiilidioksidi ei ole saaste, ja sitten pienhiukkaset toimivat lannoitteina metsissä, kun ne laskeutuisi. Meille on valehdeltu pitkään. Kyllä. Tuntuu, että melkein kaikki, mitä vaikka kuka tahansa professori sanoisi jotain, niin se jätetään vaan uutisoimatta ja sitten uutisoidaan jonkun Bill Gatesin tai muiden asiantuntijoiden lausuntoja. Tai mikä se oli se, mikä ennusti tätä kaikkien jäitten sulamista, tämä, en nyt muista sen nimeä, mutta tämä Al Gore. Al Gore, joo. Mm. Joo, siis se Suomessa on jätetty uutisoimatta esimerkiksi tämmöinen, tuossa reilu 10 vuotta sitten tämmöinen Oregon petition, jossa oli siis yli 30 000 amerikkalaisen tiedemiehen ja naisen allekirjoitus, jossa sanottiin, että ei mitään ilmastokatastrofia ole tapahtumassa. Ja nyt 2 vuotta sittenhän tuli tämmöinen, pääsisi eurooppalaisia sisältänyt myöskin tämmöinen vetoomus, jossa oli yli 500 tiedemiehen nimet. Mutta Suomessa näitä ei uutisoida mitään. Näinhän se on. Tuleeko digitaalinen passi? Jos, niin miten käy rokottamattomia? No, en minä voi tietää tätä, mutta huonoltahan se näyttää. Kyllä sitä on suunniteltu pitkään jo sitä digitaalista passia. Siis sinänsähän se voi olla ihan toimiva ratkaisu, mutta se ongelma siitä tekee silloin, jos sinne ympätään nämä kaikki terveystiedot mukaan ja aletaan sen perusteella ihmisiä sortamaan. Se on väärin. Ja nyt pitäisi olla kaikille jo selvää, että nämä koronarokotukset eivät ole millään tavalla auttaneet tähän koronaviruksen aiheuttamaan tautiin, vaan päinvastoin siis kuolleitahan on ollut enemmän sen jälkeen, kun rokotukset on aloitettu. Suomessa kuolleisuus alkoi nousta tuossa viime vuoden kesäkuussa, silloin kun toiset rokotukset annettiin. Niin sehän on niin kuin järjetöntä kytkeä tällaisia rokotustietoja sinne digitaaliseen passiin, koska se on vain sorron väline.
Ja eikö nyt, mitä maanantaina meillä oli se Rauli Mäkelä, tämä lääkäri, niin hän sanoi, että tammikuussa oli eniten kuolleita kuin mitään sotien jälkeen. Et mun mielestä hän sanoi, että tämä on hänen mielestä ainut mielenkiintoinen kysymys, mikä pitäisi kysyä. Se pitäisi kysyä, että mistä se johtuu. Joo, siis osittain se johtuu suurista ikäluokista, eli siis 45-56 syntyi Suomessa noin 100 000 lasta vuosittain, ja nämä on nyt tullut siihen ikään nämä silloin syntyneet ihmiset, että he alkaa kuolla. Eli se kuolleisuus tulee nousemaan lähivuosina niin todella paljon korkeammalle, ihan siitä syystä, että on niin kuin suuret ikäluokat alkaa kuolla silloin. Mutta siis tässä siellä voi peittyä satoja, jopa tuhansia ihmisten kuolemat saattaa peittyä niin kuin näihin isoihin lukuihin. Että sitä pitäisi todella selvittää, mutta siis Fimean luvuistahan näkee, että niitä haittavaikutusilmoituksia on siis kymmeniä tuhansia. Se on ihmeellistä, että media ei niistä puhu yhtään mitään. Eikä myöskään näistä, että Pfizer joutui laittamaan ne haittailmoitukset maaliskuun alussa julkiaan. Mistään tämmöisistä ei puhuta. Että... Joo, siis ne halutaan peittää. Mitä mieltä olet konvoista? Olen kirjoittanut oman näkemykseni silloin jo ennen konvoita, niin omaan blogiin. Ja siellä oli sekä trolleja liikenteessä, mutta mun mielestä se oli pääosin tämmöinen niin kuin itsenäinen kansannousu. Ja se on vapaata kansalaistoimintaa. Ei siihen VKK-puolueena tarvinnut ottaa mitään kantaa, ei suuntaan eikä toiseen. Että ja sitten kysymys kuuluu, että minkälaisia purkautumismahdollisuuksia sille tyytymättömyydelle jää siinä vaiheessa, kun jos ei niinku mikään vaikuta niinku polttoaineiden hintoihin esimerkiksi, taikka näihin koronajuttuihin, niin mitä muita purkautumista teitä jää, kun sitten osoittaa kadulla meiltä. Ehkä sen tarkoitus oli näyttää tämä VKK on todelliset kasvot. Joo, se oli yksi semmoinen, johon mun mielestä otettiin täysin väärin kantaa, että yritin vaikuttaa siihen asiaan, mutta sillä ei ollut merkitystä. Eikö NATO olisi uhka Pietarille, joka on noin 200 kilometrin päässä Suomen rajasta? Ei kai sellaista presidenttiä tule Venäjälle, joka ei näkisi sitä uhkana? Voi tulla. Putinhan kysyi silloin joskus 20 vuotta sitten, että voisiko Venäjä liittyä NATOon. Tästä on olemassa ilmeisesti dokumentit tästäkin keskustelusta. Ja siis onhan Viro NATOssa jo nyt. Ei siitäkään kauhean pitkä matka Pietari ole. Että jos Venäjällä olisi toisenlainen hallinto, niin miksi ne kokisi uhaksi NATOn silloin? Voivat kokea tai sitten eivät. Se on kiinni siitä, minkälaisia hallitsijoita siellä on. Ehkä Venäjällä on ollut vähän huono herra onni nyt. Kysymys Ossille. Voisiko olla niin, että länsi ja itä ovat kulissien takana samalla puolella kaikissa sodissa? Voisi. Mä oon itsekin epäillyt tätä. Eli kysymys kuuluu, että jos tämä Ukraina-juttukin on sovittu, siis sekä se Zelenski että Putin ovat molemmat ainakin olleet näitä World Economic Forumin jäseniä. Eli se, silloinhan me suomalaiset, niin kuin, me ollaan vaan semmoinen palapelin pieni palanen tai nappula, jota siirrellään tässä pelilaudalla. Ja meillä ei paljon ole silloin niin mahdollisuuksia. Ja olen kyllä tietoinen siitä, että siis Ukrainaa on ohjailtu ja Venäjä on yritetty tavallaan niin kuin kaavata pankkiirien toimista, Boris Berezovski ja niin edelleen. Että mutta ei ne siltikään ole niin kuin syytä hyökätä naapurivaltioon. Kyllä mä oon kuullut semmoisenkin, että rotsailit on rahoittanut jokaista sotaa molempia puolia. Tai joo, olen kuullut tämän saman jutun, ja nyt jos siis mietitään vaikka NATOn ja Venäjän toimintaa, niin kyllähän nämä niin kuin asevarustelut tavallaan, niin kuin, kun pidetään yllä tällaista vastakkainasettelua, niin silloin ne oikeuttavat tavallaan ne
ne niin kuin isot armeija- ja sotapanostukset, koska on se uhkakuva olemassa. Jos sitä ei olisi, niin sitten niitä ei tarvitsisi. Mä laitan nyt tästä yhden kommentin, kun mun mielestä on aika mielenkiintoinen pohdinta. Nälkäkuolemia tulee tässäkin maassa tapahtumaan tulevaisuudessa. Energia ja maatalous romahtaa just sopivasti, eikä kukaan huomaa, kun Putin on vaan niin pahis. Joo, siis tähän kannattaa kyllä varautua. Ja siis onhan Suomella pitkät perinteet tällaisessa niin kuin varautumisessa. Ja siis se, kyllä mä olen perillä esimerkiksi siitä tämmöistä niin kuin regeneratiivinen maatalous, jossa nyt on lähellä siis karjan kasvatusta. Ja siis ylämaan karjahan tulee toimeen ulkotiloissa myöskin talvella. Eli ei tarvita välttämättä mitään hirveän kalliita navettainvestointia. Riittää, että on jonkinlainen katos. Niillähän on todella paksu karva esimerkiksi. Eli Suomessahan kannattaa harjoittaa karjataloutta. Ja sitten jos haluaa jotain viljellä, niin perunahan on se, joka on pelastanut sekä Suomen että Irlannin niin nälänhädältä siinä vaiheessa, kun se sieltä perusta tuotiin. Eli viljanviljely, se on aina niin kuin riskialtista hommaa täällä Suomen korkeudella maapallolla, ja koska ollaan niin lähellä pohjoisnapaa, mutta kyllä peruna kasvaa. Ja sitähän voidaan viljellä sitten vaikka niin kuin ilmaperunana niin kuin tehdään ja monissa paikoissa. Et jos perunaa riittää ja sitä nyt pitäisi riittää, niin silloin ei pitäisi tulla ainakaan nälkä, mutta toki tietysti niin saattaa olla ruoka vähän yksipuolisempaa kuin aikaisemmin. Joku sanoi kommenteissa, että nuudelit oli jo paikallisessa Prismassa loppu. Että... Joo, tämä tilanne oli viime syksynä Prismassa. Esimerkiksi siellä oli toistasataa juttua oli lopussa. Hyllyt oli tyhjinä. Se johtui ilmeisesti siitä, että siellä on niin kansainvälisessä toimitusketjussa oli ongelmia, mutta sitten taas niin keskolla sitä tavaraa kyllä näytti riittävää. Että se, osittain se johtui ilmeisesti siitä, että Index Partnersilla, joka toimittaa siis S-ryhmälle kaikki ruokatavarat ja kaikki muutkin kamat, niin niillä oli se keskusvarasto oli jotenkin sekaisin. Silloin saattaa olla vieläkin, että se ei toimi kunnolla. Kuulin tällaisen jutun. Mitä mieltä Ossi on Viron tasaverosta? Olisiko mahdollista Suomessa? Olisi, ja sehän lukee Vapauden liiton puolueohjelmassa tavoitteena. Eli nyt pitää tietysti kysyä tässä, että mitä sillä tasaverolla tarkoitetaan. Koska siis aito tasaverohan on se, että se on euromääräisesti samalla tasolla. Jos se on prosentuaalisesti sama, niin kyseessähän ei ole siis taloustieteen termien mukaan tasavero, vaan se on suhteellinen vero. Ja nyt tämä meidän verotus ei ole suhteellista verotusta, vaan se on progressiivista verotusta. Että mitä isommat tulot, niin sitä isommaksi se prosentti nousee. Yleensä siis ihmiset sotkevat nämä keskenään. Puhutaan tasaverosta, vaikka oikeasti pitäisi puhua suhteellisista verosta. Jos puhutaan taloustieteen termeen tasaverosta, niin silloin se on euromääräisesti sama summa. Eli jos sä tienaat 10 000 ja maksat veroja 5 tonnia ja tienaat 100 000 ja maksat veroja 5 tonnia, se on euromääräisesti sama. Se on silloin tasavero. Oikeasti varmaan tarkoitetaan suhteellista veroa, eli maksetaan esimerkiksi 5%, jolloin 10 tonnia ansaitseva maksaa 500 ja 100 tonnia ansaitseva maksaa 5000 euroa veroa. Nämä pitää nämä käsitteet tehdä selväksi ihmisille. Eikö tuo Virossa ole joku 20% kaikille? Joo, se on joo, sitä luokkaa. Venäjällä taitaa olla 13% se. Se on suhteellinen vero, siis se ei ole tasavero. Ossi, kai oot samaa mieltä, Ukrainassa ihmiset ansaitsevat vapauden. Ukrainaa on riistäneet Clintonit, Obama, Bidenit. Joo, totta kai. Siis ukrainalaisten pitää huolehtia itse siitä asiasta. Ei se muut yrittää ihan takuvarmasti sotkeutua siihen. Ja kyllähän sitten Ukrainaa, siellä on vähän porukka jakautunut kahtia länsi. Ukrainalaiset haluaa Euroopan unioniin ja ehkä Natoonkin. Ja sitten taas itä-ukrainalaiset, niin osin etnisesti venäläisiä, niin ne haluaa olla ehkä enemmän sitten Venäjän liittolaisia. Että niin siitä pitäisi jonkinlainen keskitie siitä asiasta löytyy.
Miksi Trump ja oikeisto Yhdysvalloissa uskaltavat asettua Putinin puolelle? Tere Sammalahti ei ime siitä vaikutetta. Mun mielestä siis Trump oikeisto Yhdysvalloissa ei asetu Putinin puolelle. Tuo on kyllä johdattelevasti asetettu kysymys. Ollaanko Suomesta tekemässä EU:lle kansallispuistoa, jonne Etelä-Euroopasta pääsee liikkumaan puhtaaseen luontoon ja pongaamaan erilaisia eläimiä, mitä Etelä-Euroopassa ei näe? Siltähän se näyttää. Siis Euroopan unionissa on tehty nyt näitä metsätalouteen koskettavia esityksiä, ne on todella vaarallisia Suomelle ja suomalaisille elintavalle ja taloudelle. Siis käytännössä, siis oliko se neljännes tai kolmannes Suomen pinta-alasta, pitäisi tehdä jonkinlaista tällaista niin kuin reservaattia. Et erittäin vaarallisia ehdotuksia Suomen kannalta. Suomen pitää lähteä pois EU:sta. Haluatko sä vastata tällaiseen, että mikä VKK:ssa oikeasti meni vikaan? En mä tiedä sitä syytä, minkä takia sieltä alkoi tulla niin kummallista juttua ulos. Mulle on moni epäillyt sitä, että ihan kuin se olisi tehty tahallaan. Mutta en mä tiedä todellista syytä. Mutta siis moni asiahan siellä meni pieleen, mutta en mä nyt rupea niitä niin kuin jokaista juttua käymään tässä läpi. Enkä rupea tökkimään sitä VKK:ta sillä asialla, mutta siis niin kuin usko loppui kesken. Ja siis muilla ennen kuin minulla. Eli sieltä on niin kuin muitakin porukkaa lähtenyt sun mukaan sinne? No siis taisi se muu porukka veti mut mukaan tähän hommaan. Niin siis sillä tavoin, että teitä on siis VKK-laisia siellä perustaneet tämän uuden vapauden. No, jos katsoo Vapauden liiton yhteistietosivustoa, niin siellä on kymmenkunta paikkakuntaa, jossa on joko puheenjohtaja tai varapuheenjohtaja yhteishenkilönä. Ja he on lähteneet pois VKK:sta. Niitä ovat parhaillaan lähtemässä, että joko se paikallisyhdistys muutetaan Vapauden liiton yhdistykseksi tai sitten perustetaan kokonaan uusi. Tähän sä oikeastaan jo vastasit. Niin, taisin vastata. En usko, että siitä olisi puolustuksellista hyötyä. Me saadaan ne samat hyödyt, jotkut ohjustäydennykset ja muut joka tapauksessa. Me joudutaan sotimaan. Ja ongelmahan tässä on se, että siis jos syttyy joku suursota, niin silloin, jos me ollaan Natossa, niin Suomi on se taistelutanri nimenomaan. Sitä ei moni ymmärrä. Ei ymmärrä, ei todellakaan. Miksi Ossi ei perustanut heti uutta puoluehanketta persuista lähtönsä jälkeen? No, minä uskoin silloin VKK vielä. Niin kuin moni muukin. Ja aluevaalit meni hienosti. Silloin oli hyvä henki ja sitten me oltaisiin voitu lähteä siitä, niin kuin puoluetta olisi vain jatkettu sillä hyvällä hengellä, mitä oli ennen aluevaaleja ja jatkettu sillä linjalla, niin VKK ei olisi olemassa tämä Vapauden liittoa silloin, mutta nyt on, koska se toiminta ei jatkunut sellaisena, mitä se meni aluevaaleista. Se on kyllä suuri harmi. Olen samaa mieltä. Itsekin tunnen tosi paljon ihmisiä VKK:ssa, mitkä todella uskoo siihen aatteeseen. Ja itsekin ajattelin, että se on hyvä. Hyvä valta kuuluu kansalle. Kyllä. Eikö alviprosentti pitäisi olla nolla käsityöaloilla, kuten parturit, suutarit, ETC, koska se on työntekemisen verotusta? Veroja maksetaan jo ennakkoveroilla ihan riittävästi. Ennakkoveroilla. Mitähän tuossa tarkoitetaan, siis arvonlisäverotuksen ennakkoveroja vai tuloksen perusteella ennakkoveroja? Pikkusen epäselvästi, mutta siis siinä olen samaa mieltä, että se arvonlisävero pitäisi olla paljon alhaisempi. Eli siis arvonlisäverotuksen alarajaa voisi nostaa reippaasti ylemmässä, sitten ylipäänsä se arvonlisävero voisi olla alhaisempi. Että jos on pienet verot
ja sitten niin kun ne käytetään ne rahat jotenkin järjevästi, eikä niitä anneta jonnekin Etelä-Eurooppaan, niin silloin ihmiset maksaa mielellään veroja, mutta jos on sellaista, että suuri osa siitä työpanoksesta menee niiden verojen maksamiseen, niin minkä tekee kukaan tekisi töitä? Ossi, mitä mieltä 14 000 tapetusta kansan tasavaltojen ihmisistä 8 vuoden ajalta? No, tämä on nyt taas johdatteleva kysymys. Mä en tiedä, onko niitä 14 000. Ja siis tämähän on siis, mä en usko mitään tällaisia juttuja suoraan. Et ne on hyvin pitkälle Venäjän propagandaa. Et jos niinku, mua vähän ärsyttää suoraan sanoen vastata tällaisiin johdatteleviin kysymyksiin. Siis en mä epäile sitä, etteikö siellä ole siis tapettu ihmisiä. Varmasti on molemmin puoli, mutta se, että mikä on se lukumäärä. Ja jos halutaan vaan tuoda koko ajan esille sitä, kuinka pahoja natsiarmeijan sotilaita siellä on siellä Ukrainan riveissä, niin turha yrittää selittää tällä sitä, että se Putinin hyökkäys olisi jotenkin oikeutettu. En osta tätä argumenttia. Mikä on Ossin kanta luonnonsuojelussa, ikimetsien suojelussa ja vesivoiman aiheuttamaan vaelluskalojen tuhoon? Suomessa on prosentuaalisesti suojeltu luontoa enemmän kuin missään muussa Euroopan maassa. Minusta sen nykytaso riittää. Miten sit puhutaan sitten taas vaelluskaloista, niin siis siellä on rakennettu vesivoimaloita ehkä vähän typeriinkin paikkoihin, että pitäisi kartoittaa se tilanne ja katsoa, että jos on niin kovin vähäistä se vesivoimatuotanto jossakin, niin sitten puretaan se voimalla. Kysyn, miten Suomi maksaa velkansa, jota on 1350 miljardia euroa. Auttaako sota Venäjää vastaan vapautumaan veloista? No, miten se voisi auttaa vapautumaan niistä veloista? Siis kyllähän Suomi pystyy maksamaan velkansa, jos halutaan. Ei se ole vielä mahdoton se velkavuori, jos katsoo vaikka johonkin muihin Euroopan maihin. Siis jos talous olisi jotenkin järkevästi hoidettu, että olisi alhaisimmat verotukset ja eläkejärjestelmä olisi korjattu, niin ei olisi ongelmaa maksaa niitä velkoja. Täällä on paljon kommentteja, mutta täytyy yrittää näistä suodattaa kysymykset. No siis mä oon nähnyt todella paljon semmoisia kommentteja, joissa mua haukutaan putinistiksi ja sitten myöskin NATO-trolliksi. Ja siis mä en ole kyllä kumpiakaan. Että... Niin, Suomen nuoriso ei ole tottunut varautumaan pahan päivän varalle. Että vanhemmat ihmiset on siihen tottunut kyllä. Joo, pitää paikkansa siis... Tässäkin asiassa on luotettu viranomaisiin ja se nyt ehkä kannattaa vähän miettiä sitä, että pitäisikö olla omaa perunapeltoa jossakin ja pitäisikö olla ruokavarastoja. Siis kotivara, tämähän on vanha suomalainen juttu. Niin ja sitten siinä omassa perunamaassakin on semmoinen juttu, että jos sä vaan hommaat se oman perunamaan ja laitat perunat sinne, niin se ei välttämättä onnistu. Et sitäkin pitää vähän niin kuin harjoitella ja miettiä, että miten tämä niin kuin onnistuu. Et itse ainakin on kokenut sen sillä tavoin, että ei se ihan niin helppoa ole se viljely tai varsinkaan niiden säilöminen. Joo. Ennen vanhaa ja Viron mummotkin, niin ne on oppinut sen pienestä pitää, mitä tehdään minäkin vuoden aikana. Että suomalainen kun muuttaa kerrostalossa jonnekin palstalle ja rupeaa tekemään, laittaa valkosipulit sinne, niin et sä niillä pärjää. Joo. Joo, mä luen noita kommentteja tässä sivussa ja kyllä joko on porukka uskonut Venäjän propagandan tai sitten siellä on Putinin trolleja mukana iso määrä. Mähän olen ollut sekä Johan Beckmanin että siis
Janus Putkosen striimeissä, niin se ei tarkoita, että mä olisin heidän kanssaan samaa mieltä kaikista. Mä olen joistakin asioista näistä koronajutuista, tai he ovat oikeastaan niissä samaa mieltä kuin minä, mutta se, että siis musta absurdia väittää, niin kuin Janus Putkonen väittää, että kyse olisi Venäjän hyökkäyksessä, olisi kyse vastahyökkäyksestä. Eli kyllähän mä suostun keskustelemaan hyvin monenlaisten ihmisten kanssa, mutta en mä niiden kanssa välttämättä samaa mieltä olisi. Semmoinen niin kuin guilt by association, että jos menee jonkun striimiin, niin ei tarkoita sitä, että olisi samaa mieltä heidän kanssaan. Mä oon sanonut, että mä menen vaikka Stalinin striimiin, jos mä haluan, ja mä menen varsinkin silloin sinne, jos mua yritetään kieltää sitä. No nyt sä oot ensimmäinen superchatti, Ville Tuominen, kiitoksia. Mun elämän ensimmäinen superchatti. 612 Marsista ilmeisesti summa, että sehän Facebookhan teki tällaisen ikävän tempun, mäkin olin 612 Marsilla mukana, ja kaikki, jotka oli Facebookissa ilmoittautunut siihen tapahtumaan, painanut osallistun nappeen, niin kaikki sai 7 päivää bänniä Facebookista, minäkin. Joo, kyllä. Meidän koko kanava on saanut joskus kuukauden bännin, ja sitten Facebook-tilit poistettu joskus. Joo, mähän olin tuossa siis ennen aluevaaleja just 30 päivää Facebook-bännissä, kun julkaisin sen koronavirusrokotteen sen kuolleen naisen tietoja hänen isänsä pyynnöstä, niin niitä ei olisi saanut julkaista. Siis, ne oli siis tällaisia niin kuin kuolinsyytodistuksen tietoja. Nyt ollaan 13 minuuttia yliajalla, mutta kysylläänkö vielä viimeiset kysymykset? Anna tulla vaan. Missä näet PS-kannatuksen vuoden lopulla? No mä luulen, että se on alhaisempi, koska perussuomalaisista kyllä tulee nyt porukkaa Vapauden liittoon. Siis ihmiset ei hyväksy näitä perussuomalaisten ottamia ilmastohysteerisiä kantoja taikka sitten natotusta. Tämä me ollaan ehkä kysytty jo. Mikä siinä VKK:ssa nyt on huonosti? No voi käydä vaikka lukemassa sitten ihmisten Facebook-päivityksiä, niin siitä saa vähän ideaa. Pelkäsikö Ano VKK:n lakkauttamista valtiovallan taholta? Oli niin pelokkaan tuntuinen siinä rukouspuheessaan. En tiedä, mutta kyllähän tuommoinen riski on olemassa silloin, kun jos ottaa kovin äärikantoja tai jos vihjailee niin kuin väkivallalla, niin silloin voi tulla ongelmia viranomaisten kanssa. Tietysti sitten eduskuntahan tekee päätöksen puolueen lakkauttamisesta, jos tekee, että en tiedä. Siis tämä aikahan on niin kummallista, että, siis, että kaikkea mahdollista voi tapahtua. Mitä VKK tulisi tehdä säilyttääkseen uskottavuutensa? Olisi pitänyt muuttaa sitä toimintaa aikaisemmin, nyt se on liian myöhäistä jo. Ei, mä luulen, että ei enää auta mikään. Että jos tekee virheen, niin silloin pitää myöntää se itselle ja muille. Ja sitten jos toimii politiikassa ja tekee virheen, niin pitäisi sanoa suoraan, että nyt tuli tyrittyä, olen pahoillani tai anteeksi ja sitten yritän parantaa jatkossa. Tätä ei ole tapahtunut vieläkään. Mitä tiedät Ukrainan biolaboratorioista? No, olen kuullut väitteet, että sellaisia on olemassa ja on näkynyt kaikenlaisia karttakuvia. Tiedän, että niitä on todennäköisesti sillä ollut. Tässä on vielä tarkennus tähän. Pienyrittäjät maksavat aina ennakkoveroina sen, mitä olisi tuleva palkkatulo. Ja jos ei riitä mätkyinä lisää, siis miksi työn tekemistä pitää maksaa alvi? Se on ihan hyvä kysymys, koska nyt jos mietitään mitä tahansa tällaista niin kuin työpanoksen perustuvaa verotusta, niin siis yleensä tulee arvonlisävero ja sitten vielä siitä pitää maksaa sitä palkasta veroa. Ja sitten kun lasketaan eläkevakuutusmaksut ja muut, niin ei se käteen jäävä palkka on aika pieni suhteessa siihen, mitä menee niin kuin yhteiskunnan elättämiseen.
Oletko kuullut Bidenin Burisma-energiakorruptiosta Ukrainassa? Löytyy Biden call to Porosenko New York Post. Olen tietoinen tästä. Siis Bidenithän on sotkeutunut kaikenlaisiin juttuihin siellä Ukrainassa. Jos mä kommentoin tuota äskeistä, niin siis mä oon tullut hyvin skeptisiksi kaikennäköisen tiedon välitykseen. Ja siis on niin kuin ne kolme perusjuttua, totuus, hyvyys, kauneus. Eli jo ihan tähän ensimmäiseen asiaan, onko joku asia totta vai ei, niin siinä on itse asiassa aika paljon selvittämistä. Ja sitten, jos joku asia on totta, niin onko se hyväksi esimerkiksi Suomelle tai suomalaisille, niin se on toinen asia. Ja sitten on vielä tällaisia niin kuin siihen kolmanteenkin asiaan, että onko joku esteettisesti vaikka kaunista. Niin siihenkin saadaan käytettyä valtavasti aikaa ja rahaa. Niin nyt ensin pitää lähteä siitä, että yritetään selvittää ne faktat. Että jos tulee joku kuva, niin kuin tuossa oli pari päivää sitten liikkui tämmöinen kuva naisesta, jossa oli oli rakennuksen, oliko se 5-kerroksinen rakennus, niin sen edessä oli kuva naisen veristä kasvoista ja oli siteet päällä. Ja siinä väitettiin, että tämä nyt niin kuin Ukrainassa kuvattu on vanha kaasuräjähdyskuva jostakin toisesta kaupungista. No kun mä kävin katsomassa sitten sen kaasuräjähdyksen kuva ja kävin vähän googlaamassa, niin sieltä löytyi kyllä semmoinen vähän saman näköinen kerrostalo. Mutta se oli 9-kerroksinen. Eli siis se väite, siis tämä faktan tarkastus oli valheellinen. Se todellinen kuva todennäköisesti oli nyt tästä Ukrainan hyökkäyksestä, niin se oli todennäköisesti aivan todellinen, mutta sitä väitettiin valheeksi siinä faktan tarkastuksessa. Eli se faktan tarkastus oli valheellinen. Joo, kyllä tämä totuus on aina aika vaikea selvittää. Itsekin usein uskon, niin kuin, mitä netistä luen. Joo, siis siihen kyllä harjaantuu siihen hommaan, että osaa suunnilleen yrittää etsiä useammasta tietolähteestä sitä tietoa. Sitten pitkään kun vaikka liike-elämässä ollut mukana niin kuin minä, niin sitten siis luvut on semmoinen niin kuin näppituntuma siitä, että mikä on totta ja mikä ei ole. Mutta kyllä se joskus menee aika paljon aikaa, kun yrittää selvittää jotain asiaa, että onko joku asia totta vai ei. Sitten kun rupeaa miettimään sitä, että onko se hyväksi Suomelle tai suomalaisille, niin se on sitten taas omaa pohdintansa. Ja ei nämä ole niin kuin mitenkään yksiselitteisiä usein. Ja sitten pitkäaikaiset vaikutukset, niin ne voi olla sellaisia, että sä et niin kuin sillä päätöksentekohetkellä tiedä mitään niistä tulevista. On pakko mennä vähän niin kuin hapuilemaan. Onko Tuomas Malinen uusissa kuvioissa mukana? Ei ole mitään tekemistä Vapauden liiton kanssa, mutta tietysti jos niin kuin Malliselta voidaan ostaa erilaisia asioita, niin kuin mä ostin perussuomalaisten puoluekokoukseen, ostin sen euroerosuunnitelman Tuomas Malliselta. Mitäs veikkaat, mikä on Vapauden liiton kannatus seuraavissa eduskuntavaaleissa koko maassa? No, eihän tätä voi tietää. Toivottavasti iso. Sillä, että saataisiin vaikka nyt useampia kansanedustajia tai vaikka 10 kansanedustajia. Tai miksei enemmänkin, mutta pyritään tekemään oikeita asioita ja oikein asioita ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Mä teen velvollisuudesta tätä, että en mä tarvii mitään palkkatyötä lisää, enkä tarvii kansanedustajan palkkaa, eikä tämä ole mulle niinku mikään unelmien täyttymys päästä johonkin, sit jos pääsee johonkin kansanedustajaksi. Mä voisin tehdä ihan jotain muuta, mutta siis tämä maailman aika on semmoinen, että nyt on vaan niinku pakko avata suunsa. Mä en halua selittää omille lapsilleni 5 tai 10 vuoden päästä, että mä en tehnyt mitään silloin, kun olisi pitänyt tehdä. Nyt mä yritän tehdä. Otetaan tähän viimeinen
viimeinen kysymys, koska mä lupasin sulle, että tunnin show ja nyt tämä on jo mennyt yliajalle. Miten uusi puoluehanke yrittää päästä mediapoolin kontrollin läpi? No ei se pääse sen kontrollin läpi. Et meidän on pakko käyttää somea niin paljon kuin pystytään ja ihmisten verkostoja hyväksi. Siis suuri osa ihmisistä suomalaisista ei tiedä meistä yhtään mitään, koska valtamedia ei kerro meistä mitään. Siis se e-pressin tiedotekin, niin joka lähti siis eilen ulos, niin mun tietojen mukaan sitä ei yksikään valtamedian tiedotusväline ole julkaissut. Toivotaan, että asiaan tulisi jonkunnäköinen muutos. Mutta kiitämme Ossia ja kiitämme myöskin Epola antoi äsken supersättiä ja kaikkia katsojia ja kommentoijia. Meidän lähetys jatkuu tiistaina, on Rouva Keto, kokonaisvaltainen hyvinvointi, tiistai 8. maaliskuuta. Kiitoksia katsojille ja haastattelijoille. Oli ihan hauska tilaisuus. Ja todella paljon onnea, että tulee nopeasti kannattajakorttien keräystä. Itsekin kun päästään ne keräämään, niin toivottavasti tulee. Sen täyttää. Siihen pyritään. Joo. Ja kiitos kaikille. Kiitos.